Takan penkkiläis. Aloo! Saisiko tilauksen? Kaasua! Kyllä tää menee, jatkakaa vai! Kyllä menee. Ottaa kiinni. Ei, saisiko tilauksen? No niin, hyvä. No niin! Mikäs oli pieni tommonen mansikkapirtelö, pörölö. Sitten iso suklaapirtelö, pörölö. Ja toinenkin. Sitten muuta. Ei muuta. 6 seuraavat. Tulette ne viimeisen luukulle. Viimeinen luku. Lepää. Nyt niin lähdetään ajaa. Tilaat käydä mulle. Nyt sä nyt vänkärin. Joo. Selvä. Meillä jätkii. Otatko mulle auki? Silataan meidän autolla jos. Petteri, onko tuo sun lyhyt elokuva Bolt? Joo, sitä hei, jälkitunnelmiin. McDonald's. Pörölö, pörölö, pörölö. Aivan vitu. Piru hyväs pörölö. Pillude. Pirun hyväs pörölö. Duhade toppei. Vastasko tuote odotuksiin? Tää on aika vitun kylmä. Ei, tää on paha niinku aina. Tää vois olla suklaasen. Tää on kylmää. Mun kädet jääs. Varmaan kuolija tulee käteen. Siirtää.